Kopioi! Din, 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 din. Toi on yhtä smooth tanssia kuin sinä. Perfect. Miten se liittyy mustekaloihin tai tanssiminen? I don't fucking... Paitsi et siellä taustalla on kun pieni... Mustekalo! Okei! Bro, do you see my octopus? Mä perun kysymyksiä. Mä perun... Mustekalo veti mua perus. Anna protokokeilla. Tuo 567 tentakkeli tulee sieltä. 560,720 tentakkeli, vai miten se meni? Se oli hyvä pointti. Mä oon nähnyt tarpeeksi hentaa, että mä tiedän mihin tää johtaa. Kuka sen sano? Kuka sen sano? Ei se meni jo mitään. No vittu, loistava mies, loistava mies. Ihan sama joku Lucroni. 10 pisteet. No niin, se tulee Proto-John, vetää sanoa. Thank you. Proto-John, vittu mikä peli! Paras peli. No vieläkään. Se oli se alku hyvä, että mä menin. Oletko joku nyt tehdä Megaforce? Häh? Mä en ollut vieläkään tehdä Megaforce. Arven. Joo, tulee 10. Sitten väristelee. Niin mä hailin se lonkkuu. Vittu meillä on paljon lonkeja jätkä. Jep. Tuo mulla yks. Ja mulla. Mehukattia. Meillä on paljon mehukattia. Siellä kyllä oikeesti on mehukattia, jos sä haluat. Sitä jos laittais niinku... mitä sinun sanoo? Teistä. Ei lonkeroa. Ei mitenkään alkoholipitoiseen juomaan. Keima teki mun peppun se vitu juomalla. Kuitenkin tykkäsit. Mutka! I am not your sister. No. Ei. Proto, vittu sä oot kumaa. Mä oon vitun kaunis. Mitä vittua tästä? Mitä? What? Anna mä koeta. Ugonge. Nolla pistet! Rauski kärry tiimi. Mä vedin jo kaikki ei, ei pysty kärryyn. Ei, fisu kärry. Mä vedin jo kaikki sama. Mitkä on näppäimet? Proto on maa, ilman kaunein nainen. Kiitos. Kiitos. Hyvä, tää näyttää niinku... Tää näyttää hidastettuna on kaikki kuvat, missä se octopussi niin vie sut. Octopillu! Octopillu! Okei. Okay. Ja sit kaikki soittaa chattiin sillä. Stayin' alive, stayin' alive. Koska noin menee? Siellä lukee, et pidä kappua. One, two, three, out. Ei, skip. Mä laitan sun tänne taustavittiin. Jos sä katsot tota, niin se menee väärinpäin, jos sä menee vasemmalta oikein. Mä huomasin sen. Joo niin. Okei, mä annan sun taustavitti. Nyt hiljaa. Mä tein vielä nopeasti. Oh fuck. Papukaija merkki vittu. Meressä musta kansan aikaa. Otto perse. Veden alasessa kaupungissa. What your bitch? Okei, okay, Keimo näyttää. Keimo try hard, Keimo. Keimo on oikein tanssimuvit ainakin niistä muutet. Ei nätty. Joo. Siellä on vittu blokkaa FPL. Mä pistän Keimoon semmosen biisin, että se tykkää varmasti. Ping-pong. Semmonen biisi, mistä tykkää varmasti vittu. Mitä? Trying to get a perfect to get more bonus point. How do I shot web? Hitto Keimo, jopa toi naama näyttää niin traikaa. Joku pyysi Keimoa imitoimaan kuikkaa. Mikä vittu kuikka? Kuik! Keimo. Se oli Rauski. Kuik! Siis se lintu. Kuik! It's a majestic bluebird robin! Ootteko sitä näyttää? Retsistä elämistä puhuu. Oli vittu tuota perseestä.
Dr. B! Älä kato sitä näyttöä, ei. Siis älä kato telkkaria näin. No. Jos pääsee tarpeeksi pitkään, niin sit pitää katsoa jossain. If it feels right, the name for my heart. Fart! And if it feels right, then take me away. Fart! And you believe that I'm gonna kill fart. You wanna control fart. You I'm waiting, I put on a show fart. Now I'm okay, making you say then. I'm okay. My ego is bare, I don't give a shit. And it goes like this. Take me by the tongue and I'll know you. Kiss me till I'm drunk and I'll show you. Got the moves like Jagger. Mitä vittu se teki? I got the moves like Jagger. I got the moves like Jagger. What? I don't need to try to control you. Octopilla on hyvänyt mua. Look into my eyes and I own. You got the moves like Jagger. I got the moves like Jagger. I got the moves. Oh shit! Sinä menit zappis. Wow! Yhdessä pistet! Bumbapa! Äijä voitti! Kerrankin vittu. No niin. Nyt sä olet mennä nukkumaan. Nyt mä mennä nukkuu tyytyväisenä. Nyt sä olet mennä nukkuu tyytyväisenä. Vaida gubali. Vaida gubali. Gubali, vaida gubali. Dance master! Wii Ulla ei voi pelata Minecraftia. Well no! Challenge accepted! No konfata äkkiä kun emulaa. Konfugurlutr. Tää tulee viesti, että vittu ja Rauski on paska laulata. Niin onkin. Lopeta se laulaminen. Taitaa olla. Prototaalisin sydämestä, mikä tulee tuolla vittu. Kuristaako joku Rauskin Fisu, palleja? Fisu Rauski laulaka duo, mikä me yritetään? Ette laula mitään. Mikä se on? Aikuinen nainen. Ei, en mä osaa sitä, odota. Mikä me osataan? Ei osaa aikuistaisi. Yes, small town girl, living in a lonely world. She took the midnight train going anywhere. Just a city boy. Born and raised in South Detroit. You took the midnight train going anywhere. Singer in a smoky room. Smell of wine and cheap perfume. For a smile they can share the night. It goes on and on and on and on. Strangers waiting. Up and down the boulevard, shadows searching in the night. Just the seeing star of the dark. Street lights, people. Just the seeing star. Wind just a fine emotion, fighting okay. Somewhere in the night. Okay, no niin, no niin. Ihan, seriousness. In all seriousness. Juu, elikkäs. Juu, elikkäs! Seriously. El vaihto of the game. Ei, seuraava biisi. It's an easy game to break a pretty game. Oliks se siis? Ei. Oh my god. If the way is hazy. It's a piece of cake to break a bird cake. Bro, do you even sing star? What? What? Pisu, mene kotiin, sä oot kännis. Mä oon. Se on. Motherfucker, do you even sing? Sokeri mukavassa olla. Joo. Niin hyvää pepsiä. Mortal Kombatkin. Ei saa sanoa. Minä olen Fisu, minä olen. Nimenä tää virvoitus. Kuulostaa varmaan ihan vitun hyvältä. Meillä on vittun kebab. En mä ehtinyt kuunnella sitä. Kuka oksensi mikrofonin päällä? Se oli Rauski. Mitä okay. Mitä me palataan? Next time. Mitä te haluatte palata? Mortal Kombatia lisää. Mortal Kombat. Ihan sama. Mortal Kombat! Yes. Me voitais tehdä niinku turnaus sillä. No periaatteessa on, mutta periaatteessa ei. Periaatteessa joo, mutta periaatteessa ei. Meitä on tässä 6, se ei toimi. Ei se toimi oikein. Taro! Ei se oikein toimi. Ei se toimi. Ei se toimi. Eli mä oon tehnyt pudotusliiga. Ei se oikein toimi. Niin mut siis me tehdään ei se oikein toimi. Niin mut itseasiassa jos me miettii silleen, että menee niinku 2-2, ei se oikein toimi. Mut jos mietitään, että otetaan aika playerit. Niin mut. Vittu, sä oot pistänyt paska läppää. Mitä vittu se on aivan? Hei, mulla on just vitu hyvä vitsi. Fisu, no niin kaikki. Mulla on siis tosi hyvä vitsi. Mulla on tosi hyvä vitsi. Okei, no niin. Se vitsi on siis, ei vittu, ei se vitsi oikein toimi. Okei, no niin. Ei se.
Ja mulla on itseasiassa yksi juttu, mitä voisi tehdä. Ei se, ei se. Nyt se meni. Tappiksella jotain. Okei, no niin, älkää koskeko. Do not touch. Versus mode, test your luck. Kuka uskaltaa? Keimo uskaltaa. Kokeillaan. Alright. Mitä tässä tapahtuu? Test your might. Onko siellä copyright? Se on eri juttu. Se on samaa porukkaa, mutta se on eri juttu. Eli mitä tässä tapahtuu on? Tässä on 6 slottia. Niihin 6 slottiin tulee erilaisia ominaisuuksia, mitkä muotouttaa meidän peliä. Ja eli sitä meidän välissä tappelua. Katsotaan vaan mitä tapahtuu. Ne, ketkä ei ymmärrä, niin älkää huoli, kun kyseessä näkyy. Ja mitä me tehdään on, me painetaan 4. Vain 4. Eikö sä voi painaa 4? Kun mä otin jotain ja rankkaan. No paina ympyrää sit. Paina 4 ja sit X. Random select. Random select. Aa, random äijä. Random äijä ja random ominaisuudet. Mitä tää on? Jeesus Kristus mun korva. Mitä tää kommentti tarkoittaa? Laittakaa taustalle kuuluun Mortal Kombatti. Varmaan se tunnari. Niin, mutta me voidaan laulaa. Okay. Mortal Kombat! Okei, nyt. Kattokaa nyt. Kattokaa, mitä tässä tapahtuu. Me spinnataan noita. Sieltä tulee erilaisia ominaisuuksia. Poisoned. Sä oot poisoned. Sun menee pikkuhiljaa helaa pois. Sä oot overpowered. Sä teet enemmän lämää. Infinite time. Ei oo aikaa. Super meter disabled. Ei erikoisuuksia. Aha. Combos disabled. Ei comboi. Lock on, sieltä tulee ohjuksia randomisti meitä kohti. Okei. Okay. This is fucking gay. Go! Oh, Chinese Ninja Warrior. Ah! Vittu ohjus. Gay. Pelatkaa SingStar rappifika version. Joo. Joo. Joku päivä tulee se rappiläpi. Joo. Joo. Ei mun teiks. Siis mä oon kolmosen lossa rappipeli. On. Sitten palattaisin... Ei vittu, mä en tajunnut tarjoa! Catch rules something around me, cream! Mm. Oh! Aaaa, Rauski voittaa ensimmäisen erä! Fuck yeah! Struggle wins. Tulee noin joka rundi alusta noin villit? Ei, ne tulee vaan per peli. Okay. Eli toinen rundi vielä samoin. Sulla on vähän vaikeampi, kun sä oot poisonen. Mä voisin periaatteessa vaan odottaa, että sulla niinku loppuu se. Ai vittu! What the fuck? Noni, come on! Come on, bro! Ei se sanonut mikä sen nimi on, niin mä voin sanoa sitä. Eikö se nimi on? Joni. Vittu Joni. Ehkä se on rehtori. Rehtori Joni. Vittu, oonko taaskaan tajunnut? Potang. Mitä? Ei sitä voi torjua. Kiitos tästä. No, miten se torjuu torjuukseen? Hei, tää on realistinen peli. Ei saatana! Rouski 2-0, what the fuck? Jujujujujo, strike the wins. Alright. Seuraavaks pelaa Zappis ja Retris. Ja Retris painat tuota Champion Select. Tää oli itseasiassa mun... Select New Fighter, joo. Niin tää oli itseasiassa meikäläisellä aikaisemminkin mielessä, mut... Jätetään se tähän loppuun kunnossa. Eli 4 ja X. Sieltä tulee random hahmot, te ette tiedä mitään todennäköisesti näistä hahmoista. Ja se on osa sitä hauskaa. Sit painetta vaan spin, sieltä tulee random niinku ominaisuuksia molemmille tai toisille vaan. Ei, toi on toi tyyppi. Tää on eteenpäin ja ympyrä. Eteenpäin ja ympyrä. Paitsi jos tulee joku estää, mikä estää sen. Sehän on vaan yksittäinen liike. Alright, spin! Do it! Spin it, faggot! Vampiric touch! Sä saat helaa, kun sä hakkaat. Joo, kyllä. Okei, te saatte molemmat helaa, koska regen. Komboja ei voi tehdä. Tää vittu. Overpowered, sä teet enemmän lämää. Tää on kusetusta. Armless kombo, pelkät jollas! Ei tää mitään reilua vittu. Ei olekaan, sehän siinä on, se on ihan puolueeton. Ei, mulla on kysymys. Eteenpäin ja ympyrä. Mulla on kysymys. Ei tässä, ei tää tee mitään eteenpäin ympyrä. Tuo kysymys. Eteenpäin ja ympyrä. Kysymys, kysymys. Toh, ei oo kolme. Mitä vittua? No siis ei oo käsi. Ei oo käsi. Ei oo käsi. Käsi. Mä otin Hyttysen kädellä kiinni. Most random. Niin mies. Vittu tää on tyhmän näköistä. Ei oo käsi. Käsi ei auta nyt. Vai mitä Jonnet? Se on ihan paskaa, että mä sain tuon vitun viikenen. Ja toi saa vampirit taas. Niin. Se saa tapettu perfektillä, se pelaa oikein. Ai niin, ja myöskään noin tota, X-rayt ei toimi, koska teillä ei ole käsi. Aina vai jalkaa. Jalkaa! Se on se yksi internet-julkis, se on sillä aina. Jalkaa! Et sä voi tehdä sitä erikoista. Se on kyllä vittu. Se vaatii, että sulla on käsi. Kyllä mä veikkaan, että Retris voittaa tämän. No, ihan voittaa. Jostain syystä. Niin.
Voi ette sä voi torjukkaan kun... Ei voikaa, ei voikaa, sehän siinä on mahdollista hyppypotkua tai hyppykomboja. Ei mut ei oo kombojakaan! Vittu niin. Täs menee ikuisuus. Kata. Koska helppoa regeneration. Ai kato joo. Ei saatana, täs oikeesti. Nyt jumalalle jätkät. Mut jos on jotain niinku jaloin tehtäviä spessuja, niin sit te... Ai mut aika loppuu sentään. Tää se spessu, tää se spesi. Hell yeah! Mitä? Sitten sä vaan kaatuu. Sitten sä vaan kaatuu suoritella, että nousee tuolla. Ei tässä ole mitään järkeä. Ei olekaan. Sehän tässä on hauskaa vittää. Kiitos. Onks se semmonen... Ai vittu, tää pystyy heittää. Ai se oli eteen ympyrä. Niinku ne tulee sen rinnasta, ei se käsi tarvitse. Siis niinku, tää näyttää niin älyttömän tyhmältä. Ai jaa. Jos taas joku anime, niin mä ehkä ymmärrän. Eikö tää melkein oo vittu? Katso tuolla meren päällä. Melkein. Tää on vittu Bleach 2. Jos semmoista on. Ei semmoista on. Mitä vittu? Dude. Yeah! Mitä se on mitään järkeä? Mä en saa. Hakakaa nyt vittu! Sitten tulee tää tyhmältä toi vittu granaatti, jota toi ilman käsiä. Se vaan paskoo tuolla siitä pallerun, mikä räjätään. Oi vittu, avas se! Nyt vittu oikeesti. Pane sitä pommia, oi vittu! Syö niitä vittu. Syö niitä. Mielessä saatanan pallo. Tässä loppuu aika, aika. Nyt mä keksin, mitä mä olisin voinut voittaa. Mä vaan potkin sitä taaksepäin noin mun pommeja. Niin et sä pystyy enää. Ja mä pystyn enää. No sä voitat silti. Oh. Ei kun et voita. Mä voin voittaa. Sä häviit. 3 sekkaa. What the hell? Noo. Huh. Sä sydäni. Mitä? No vittu tyngä heilu se. Yeah. Yksi eteenpäin. Yksi eteenpäin. Ja se new champ, new fighter. Nyt sanot joo. Fisu. Fisu vastaan Keimo. Keimo pääsee taas tryhard. Keimo on Keimo vasemmalla. Okay. Eli mitä piti painaa? 4X. 4 Kratos, the god of war! Ja mä sain joku Jade. Se on se, millä mä heiluisin tangon. Se on sille, oh my god, oh my god! I saw the cutest purse yesterday, oh my god. I saw the cutest little shoes. Mä kuulostin naisen, toi kuulosti vaan get them. Uh-huh. Kratos. Kratos. Jade! Is it spin? Spin that motherfucker. Spin like a motherfucker. Mitä sieltä tulee? Floor of Flame, randomisti liekkejä maasta. No super meter, ette näe sitä, mut se on siellä. Overpowered, sä menet kuordilla. Dream Combat, tää vaan randomisti blurraa toi vitun paska. No, ihan kun se ei blurraa valmiiks. Eli niin. Tässä ei kumpikaan nää niinku pitää. Eli Health Matter Degeneration, teidän molemmin menee helat alas ja te ette näe paljon teillä on helaa. Ja jätkä on overpowered, vittu mitä paskaa. Varokaa sitä liekkiä. Oi, se putkas se kaaristi liekkiä. Do it, Fisu, fuck him up. Oi siinä liekkii taas vittu, Kratos saa turpaa! Jaa, hyvä Fisu! Se oli siinä. In before game on rakeen, kun se hävii. Ku vittu. Ooo, Fisu pistää niin pataa vittu! Niin pataa! Lähtee X-ray. Miks sen kumpikaan muuten tee X-ray? Ei, mut se oli... Ei se ollut designer siinä. Fisu, X-ray! Ah, fuck! Do it! Do it, you motherfucker! No en mä tässä oikein pysty. Eks pitää mua koko? Siitä onks on siellä? Siitä eks. En mä vittu tiedä. R2, L2! Mannikas! Oli R2! Kratos! Ai vittu, Kratos. Kratos down! Fisu 2-0 voitto. Mannika! Nice! Siis on vaan semisti inkorrekti. Tiedätkö missä toi on toi pamppu ollut? Sen kädessä. Varmaan se pamppukaapis, tiedätkö? Siellä on usein pamppukaapi. Is that what you call it? Onks sullakin koton pamppukaappi? Hei, anna se roto. Ei. Eikö voittaja ja saa? Ei. Anna se sinne ensin tuli. Ai, anteeksi. Mitä? Okei. 4X. Kuka? Kabal. Kabal! Tää on Raiden. Minä olen siis Kabal. Retris on Kabal. Prototals on Raiden. Let's do this. Kabal. Kavereiden kesken Rane. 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 Raidu. Rantsa. Tai Raidu. Raineri! Mennä katsoa Ravei! Raibelsi myös. Raibels.
Spin. Jompikumpi parhaista. Toni nyt, alright. Spin me. Ei enää special, no ei sillä mitään väliä. Psychosis, tää on väärin päin. Armasko! Armas! Ei vittu käsi! Oikeesti! 2 minuuttia peliaika! Ja tuolla vittu overpowered! Ei, gift of help! Ei! Täs kestää vittu ikuisuus! No niin, antaa mennä! Oi vittu! Tää on ihan mahdoton, kun siinä on väärin päin! Holy shit, mulla tulee huonolla. Niin, mun piti just sanoa samaa. Mä tykkään kyllä vaan meitä. Ei oo sitä Dream-juttua sentään tässä vielä. Ei vittu! Sieltä lähti. Mutta yksi liike, nice. Hei, ylös alas. Ylös alas, eikö alas ylös? Raine pistää pataa vittu. A gift of health tarkoittaa sitä, että sieltä putoaa randomisti health-baareita niinku taivaalta. Sit siitä saa helaa. Mun breakeri. Tää on ihan leimu. Tää on vitu ahdistavaa kyllä. Tää on kyllä ihan vitu kamalaa. Kumpi oli Raine? X-ray. Mä oon Raine. Hyvä. Ei sitä voi, ei voi tehdä X-rayt kyllä käsiin. Ai kun niin joo. Oi vittu. En mä tiedä, kyllä tää ainakin jotain noit palloja heitteli. Toi tota, kumpi oli kavaa? Taakse eteen ympyrä. Taakse eteen ympyrä. Nice. Taakse 4. Ei se oo niin hyvä. Taakse eteen ympyrä ottaa osa tästä tilaa. Älä paina niitä Älä paina vittu lyöntinappulaa, Jesus Christ. No mutta tää pystyy heittämään noit kuitenkin. Kehtaa heittää. Pystyy. Kehtaa. Kykenee vittu. Taakse eteen ympyrä. Do it, faggot! Taakse eteen ympyrä. Kumpa sä puhut ensinnäkään? Vittu, Gabalilla. Tää on sama vitu kieppi, potko. Tätä löytyy pelata tili tällöin. Yhden liikkeen mies. One shot wonder. Ei vittu, se sai helaa! Nyt jumala. Tapas se. Do it, Kage, do it! Ei! Niilahel! Raiden wins. Raiden wins. Toi oli kyllä oikeesti. Toi oli aika hämäävä kyllä. Okei, nyt se on Fisu Rauski. Paina alaspäin, äksä. Fisu Rauski. Alright, here we go. Mä vähän pelkään, kun Fisu vetiin niin paljon turpaa siihen käyttöön, niin voi jumala. Mitä, 4 on? 4 Rauski oikealle, Fisu vasemmalle. Liu Kang vs. Shang Tsung. Minkä tekin kaikki sanoi 1, 2, 3? Se on semmonen juttu, mikä tuli aikaisemmin, että jos te haluatte nähdä Fisun naama, sanokaa 1, 2, 3. Ajaa. Taakse eteen ympyrä. Liukkarella. Mulla vai? Joo. Varmaan tulla hyppypotki. Kusetus City. Mut ei tässä tiedä mitä muuta tulee. No mut jos tulee... Infiform ei ole jalkoi vittu. Niin siis mä oon Ching Chang. Ei aikaa. Eikö sä oot toi? Gift of Health. Sieltä tulee taivaan helaa. Rainbow Combat. Kuitenkin regeneration vielä. Floor of Flame. Sulla ei ole X-rayta. Kiitti. Eikä sulla ole blokki? What? Reilu peli on pärisestä. Ei sulla ei ole. Eikö sulla ole liukangi? Ei sulla ole. Mä oon Shang Tsung. Mä oon tuolla oikealla. Ai jaa. Joo. No Fisu. Muista se bicycle kicki. Taakse eteen ympyrä. Jos päästään okay. Tänne. Taakse eteen ympyrää. Ei vittu tästä kukaan muista huorakaan tällaista. Huora pivemaa. Oh, the nerd! Freaks. No niin. Eiku. Mikä tää tekee? Ei vittu, en muista enää mitä se tehdään. Taakse eteen ympyrää. Joo, Sugemuraha! Mitä vittu on? Mulla on mitään. Varmaan joku taakse eteen ympyrää tai joku vastaava. Mä menin kyykkyyn just ihan sattumalta. Ota sitä puolta vittu! Chang Tsung! Win up! Tää on vitun vaikeet, kun ei... Rauski on Chang Tsung, Fisu on Liu Kang. Liukas Kang! Varastaa liekkiä! Vittu mä kuolen näihin pelkkiin liekkeihin saatana. Vittu, äijä on liekeis. Literally. Mitä vittu mun äijä tekee? Aika... Ei vittu sä väisti mun X-ray! I'm a fucking robin! Siis tää peli voitetaan silleen, että hakataan ne nappulaita. Ei vittu, mage! Pasikoki! Ei! Sitten pasikolla. Oh. Ja siitä pasikolla. Vittu! 2-3 liekki vittu! Nyt liekit vittuu siitä.
Ei, minä voitan! Yeah! Ranski! To the zero! Oh dog. Ja Samsung vain nauraa partaansa. Alright. Seuraavaksi on Zappis vastaan. Brioto Tiles! Brioto Tiles. Brioto Tiles! Ei, tässä tuli nyt samat hammat. Ah, tuliks rematch? Kuka painaa X-ää? Sä painat X-ää. Saattaa koska... Player select. Kuulitsä? Kävis kaiken nyt varmaks, että player select. Hei, Joni, player Joni! Select. Joni, vittu, mitä sä teet tää vielä? Onneks ei ollu kamera. Mitä? Se on Chase. Kaikki kohdataan. Jossa vaan. Joni. Onks se Jade vasta Jade? Okei. Okei, Proto on nyt Jade ja Chappis on nyt Jade. Kumpi on kumpi? Vaa kakkonen. Eli oikein puolen maailman. Okei. Eli Chappis on oikein, Proto vasemmalla. Mitä tapahtuu on... Bagda lisää Strenaa vasemmalle. Ei oo spessui vasemmalla. Overpower menee guardin läpi. Explosive combat. Sit vaan räjähtelee, ei mitään väliä. Räjähtävä. Kummallakaan ei oo mitään. Mulla ei blokki. Mikä kanssaa jo? Siis kummallakaan ei oo blokki. Ei. Eikö mulla ei oo blokki? On, ei, mut toi menee sen läpi. Noi punaiset, mitkä sen kädessä on, tarkoittaa, että se menee blokin läpi. Eli kummallakaan ei oo blokki. Hakkaatte vaan niin pitusti niitä nappuloita nyt. Koska blokista ei oo mitään hyötyä. Vittu, kumpi tossa oikealla oli? Sinä? Mä en edes tiedä kumpi on kumpi enää. Siis... Chappis on se, jolla he hohtaa punaisena noi kädet. Se vetää tangon kanssa sellasii trikkejä, voi veljet. Protagi oppi tangon jalon taidon, vittu. Se oppi tangoa vaan. Kumpi oli vasempi käyttää X-ray liikkeen? Nyt! Ei silloin ole X-rayta. Eikö ollu? Nyt se on. Eikö niin? Onhan silloin! Silloin spessut! Kyllä se voi käyttää X-ray. Joo. Niin. Palulle tää X-ray ja spessui. Siinä meni palleille liikkeelle. Spesiaali palleille. Joo, palleille meni. Onko sulla kertaa? Hetkinen, mikä sulla oli? Sä käit paikalle hetkeksi. Ettekö mä näin mitään? No, mun käsi oli täällä. Tein voitte. Mä en näe mitään. Ja mä näen mitään. Mä näen mitään. Hirveet tekosit, kun hävii niitä. Aurinko paistui silleen. Spessu! Spessu! Spesi! Sä veit sen väärään suuntaan! So bad, this fucking Chappis! Tu Miks Rauski ottaa housuja ihan pois? Hei! Koska mä pyysin. Ai okei. Älkää nyt vittu. Kaikki saa tietää. Ja Rauski ei ottais housuja pois. Kaikki saa tietää. Pahempi kysymys on se, että miksi Rauski laittaa ne housut jalkaan. Itseasiassa joo, mä oon huolestunut. Walking to the club like what up, I gotta be... FUCK! Proto voitti. Proto the man. Jade voitti! Jade voitti, onneksi joakoon! Kiitos. Jade voitti, Jade on paras. Jade oli myös perseestä. Jade on paras ja voittaminen. Sit mä saan. Eli nyt on... Rauski vastaan Keimo. Jade, oi! Rauski on smoke, Jade on Keimo. Miten mä tein sen kepin huutamista? En mä vittu tiedä. Kunkit se perseeseen smoke. Eteen. Kolmiota, sä voisit, hei, sä voisit painaa jotain muun muassa nappeja. Okei. Okay. Jotain vittu, en paina sitä nappulaa, siis sä oot hyvä. Katsotaan. Smoke, kato sillä tällainen vitu lurtsityyli. Lurtsi, joo. Niin. Se tulee joku vitu armeis combat kuitenkin taas. No niin vittu. Voi jumalauta. Combo disable. Psycho, voi jumalauta mitä peliin. Ei vittu. Oh my god, what the f- gift of super, ei tehdä niillä mitään. Tää tulee kestää ihan vitu kauan. Mut se on help me the regeneration! Otetaan me uudestaan. Ei, antaa mennä. No kun tässä kestää ihan vitun kauan. Onks sulla kiire johonkin? Onks mä osaan tän liikkeen vittu? En mä voi sille mitään, että mä oon 13. What? Vittu tää häiritsee. Ei tää on niin vitun perses. Ei tästä tuu vittu mitään. Tulee ihan vitu huono olo kyllä. Ei kuulu. Et oksena mun sohvaa vittu. Oksena sun suuhun? No se on ok. Niinku lintu ja muu. Onko se joudu liikaa ees? Ota sitä vittu jalkaa naamaa vittu. Jotku tykkää siit? Jos smoke menee veneilleen, niin onko se smoke on the water? Voi mene vittu. Voiko se painoi helvettiin täältä vittu? Exit the premises. Ei se auttanu mitään teleportti. Exit the premises. Alas ja ylös. Ei näillä ole. Ei tässä ole mitään järkeä, mä voin tehdä tätä yhtä vittu liikeet.
Ei sulla ole mitään muita liikkeitä. Vittu kauheet. Tää on ihan vittu kauheet. Niin, oli mullakin tää. Joo. No mutta siis sit vaiheessa kun se vetää tällaisia vitun tyhmiä komboja, niin ei tässä ole mitään järkeä, koska se menee vuosi kun me vedetään yksi rundi. No mutta onneksi tässä on tämän timerin saatana. Se vetää kuolee ihan just. Mä vedän sitä turvaa. Jade kuolee ihan just. Näin muuten oli kaksi getto kertaa puhuttu. Aaaa! No niin, wow! Rauski voittaa ja pärisi ja niin perkeleesti. Sattuu, kun potkuu lentää koko ajan. I hate this fucking... Kato se pärisee, kato vittu, se pärisee sun saattaa! Mut eeppisen pärinen. Mä palataan sitä normaalista tag teamiin kanssa. Miks? Ei. Kun jatketaan tätä nyt vähän aikaa, sit pistetäänkin. Ei, voida ottaa kyllä äänäriä. No mut kello on nyt jo puoleen. Otetaan nyt yksi tai kaksi peliä. No siis ihan sama. Mä käyn nyt urinoimassa. No, siis urinointi? No. Yhden pelin pelata, missä ei tule armless-kompaktia. Mä tein vielä nopeasti. Armless. Oh fuck. Ah, fuck.